No niin. Tälläkin vähän se jotakin puuhaa. Se on Isukki tykännyt niin mahdottomasti tästä T6:sta, että mä oon kerennyt tällä itse vielä ollenkaan. Tekee he oikein yhtään mitään. Tässä kuivaajan täyttö hommissa pikkuvelsa. Tyhjäksä. Vähän pitänyt mun... Mä noita verkko- ja sidontamuovirullia, noita pakkausmuoveja, niin niitä pyörittää tommoseksi makkaraksi, tunkee laitojen väliin, jos on... Meinaa olla vähän klommoa, että... Vähän sanomista. Niin. Sillä saa kyllä hyvästi. Vekselaussuodistus. Toi näppärä yhdistelmä näkee tuon. Pitäisikö vielä? Niin, näkee vielä paremmin. Sitten kun kylvökone liikahtaa, se on sopiva. Tehdään se oli. Siinä hyvä. En oo täällä paljon ajanut, mutta mä oon nyt sen verran ajanut, että mä oon keksinyt tästä jotain valittamista. Ensimmäisenä. Normaalisti nykkareissa tämä on hyvin tuttu näky monelle. Se on samanmoinen kahva kuin TMS ja nämä on kuin TSAS ja nää. Yleensä temmeissä on vaan niinku justiin tämä näin ja siitä vaihteet vaihtuu. Mut se on niinku kiinni tässä näin. Tässä se on käsinojaassa ja käsinojaa liikkuu tosi kuin jossain massikassa. No, ne missä on tämä sivukonsoli, niin se on yleensä tuossa nui vaihenappulat. Mutta sitten kun tää on täällä nopealla alueella, eli tuossa on vaan niinku NS-ryömintä. Sitä nyt ei hirviästi edes tarvihe. Heti joku tulee uliiseltä, kun keppi vaihtuu. Kun keppejä on, kun vanhain kodietes. Niin! Tuossa pitäisi olla nappulat näissä 6000 sarjalaisissa ja näin. Ja kun tottunut niillä ajaahan, niin aina kun rupeaa vaihtamaan vaihetta, niin että mikä on, kun ei vaihu. Ja se, aha, niin jos on tästä näin. Siinä on ensimmäinen uli. Toinen, mä en tiedä, onko sitä suunniteltu vai mikä, mutta pitää ruveta kaivahan tuota nostolla, että he numiskaa tuolta käsinojaalta. Onhan se silleen hyvä, että se ei vahingossa mihinkään tartu, mutta pikkuneen semmonen valivali siitä. Ja toinen on sitten tämä, no mä en tiedä pitäisikö tätä säätää tai jotain, katsotaan. 3 kertaa pitäisi naksahtaa muistaakseni käsijarru silloin, kun se rupeaa ottamaan kiinni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No, tämä kuitenkin, kun sille normaalisti tätä kiskasee, niin se menee, no, äkkiseltään niin kuin normi kulumahan, mutta kun tämä laskeutuu heti tuonne, niin että menee sormet sovit tuonne lattian väliin ja nousee niin, että pehtäisi penkiä tuon väliin. Sovit sormet. Ja no, tässä on oikein hieno tämä, että näin on mukava istua. Ja sitten kun sä käännyt kahtoon taaksepäin, niin se tulee automaattisesti oikealla kädellä pukattua sivuuhun.
Niin on paljon parempi tästä kahtella taaksepäin. No, mä tykkään nostaa tämän käsinojaa ylös aina kun mä poistun raktorista. Ja näin, niin tässä on tenkkapoo, kun tuo osuu tuohon nuin ja sitten jos oot justiin peruuttanut ja nää on täällä näin, niin tämä ei nouse ylös. Vähän siinä on, pitäisi olla muutama sentti matalempi käsin. Oi voi! Mutta noin pienillä valituksella ollaan tähän mennessä päästy. Kyllä monessa muussa tullut paljon enemmän valittelua. Tarviikohan mun tuohon tukijalan tähän? No, säätää nyt kuitenkin vähän alemmaksi. Yhden pykälä. Sen verran, ettei ihan uskalla lähteä ajelemaan tuon kanssa. Mutta pitää nostaa ylös asti. Ja tämä, mä muistaakseni siinä esittelyvideossa sanoinkin, mä vaihoin tähän tämän. Mä kuoret tähän. Tuota niin, töpseli. Nyt se tippu. Siinä joillekin muullekin pro-tippi. Mä yleensä aina on sopinut töpseli rikki, niin mä oon niinku vaihtanut tän koko helaa hoijo. Tässä on tehty huoltoystävälliseksi. Otettu tää 5 € rasia ja löyty siihen töpselin päähän, niin siitä tulee 50 rasia. No, nuo muoviosat, niin ne saa ruuvattua irti. Siellä on takana semmonen klipsi vaan, mitä painetaan, se pyörähtää, tulee pois. Niin mä otin tuosta vanahasta tuota, niin mikä siinä olikin alkuperäinen, tuo keskiosa. Ja tökkäsin sen vaan tähän sinesiumi. No ei, se on meiti mitään. Töpseliin. Tuli. Hyvä. Tämä on kyllä semmonen pappaan kahvipöydässä keksimä systeemi, että tuossa voisi kyllä pölliä tuon kolmitieventtiili johonkin hyödylliseen. Se ei oikein enää tommonen pikkukärryn rengas hirviän hyvin hiasetta semmosessa T6. Tuo tuosta niin ja mä en oo nyt hetkeen tehnyt videota, mun tullu niin paljon puuhastelua. Mä tarvin 2 kättä. Ja toisella teellä vetää sitä vetokokulua. Nousta penkistä liikaa. Se on premium hydraulinen vetokoukku, että sen vielä näkeekin. Missä se on? Seuraava uhri. Fiuden perässä toinen velsa. Siellä tuli tuhtia naparemppaa. Rupesin laittaa kylvövalmiiksi rasvaa nippahan ja näin. Niin. Mä sitten ajattelin, että huomaakohan tommosesta kärrystä, kun otat vaan, on tyhjä kärry tuota renkahan päältä kiinni ja heiluta, ettei tunkkaa ylös ollenkaan. No, kyllähän sen klapi huomas, näki ja kuuli. Ja siitä meni tukijalakakin poikki. Kaikki samana päivänä. Niin. Tuo nyt tuossa vähän isommassa rempassa mä tukijalaa siitä korjailen ja teen vähän paremmaksi systeemiksi. Että sinne ei tarvitsisi lankkua alle joka kerta. Ja siellä tosiaankin tuossa napasta niin mennyt mutterista jengat siinä vielä.
sen verran on jengäijämää siinä. Akselissa, että sen varmaan voi vielä saa. Ja mä en ajattele, että mä lyön sinne kaikki mutterin päällekkäin, mitä sopii. Sopii ja jollain hyvällä Loctitella tai vastaavalla korvausaineella. Niin, että se pysyy kiinni. Mä en kyllä täältä näe yhtään. No niin, ja nyt on justiin tää, kun mulla on tää käsinoja ylhäällä. Justiinhan on tuo hydraulikko tulee. Laskuja. Pitäisköhän tuo... Mä voin käyttää tää mun puhelinta. Mene. No, kehtaako tuolla täyttä viljaa? Pikku fentin veto. Tässä on huomannut kyllä, että sitten kun siinä ei ole täyttä mutta painoa, niin ajaa niin, että mulla on ihan takarenkahan tuossa. Tuo kivijala on päällä, niin se on vähän parempi. Ja nyt se meni. Se yksi asia lisää valittamista, että se on liian hyvä vetokoukku, sitä ei kuulu napsahusta, kun se menee kiinni. Pitää aina mennä asiasta, että hei katsomaan. Nyt mä en pääse tätä kupista pois, kun tuo noin. Jeps. Tässäkin on tuo. Vaikka tämä uuden näköinen on leviällä renkahalla ja näin, niin tämä on vanhassa tuhkista, harmaa tuhista tehty tämä kärry. Kärry, tässä on tämä ihana. Ihana vetokoukku, missä on tuo aneminen tappi, joka menee tuota niin rauhasta läpi. Ja vielä kun on kauheat lisälajat. Pelit ja vehkeet. Tuossa on pistetty vaan, kun siinä oli teräviä piikkejä pystyssä. Ei ole korjattu monen sajan pari hydrauliikkaa ja saarilla. Töpseli vielä muodon vuoksi kiinni. Joku sanoo, että ne on aivan turha laittaa näitä alumiinisia pistorasioja, mutta no, kylläpä ne aina tuntuu, että ne kestäis vähän paremmin. Ei se tainnut mennä vielä lukuun. Ei. Pinni on jäänyt ulos. Joo, ei oo mennyt tuonne. Miksi sinä olet
Palmetin sähkölukkokoukku. Ajelen tuonne kuivaalle, jos se olisi siihen mennessä mennyt ihtes tähän kiinni. Pikaisia jarrutuksia, jos se koukku ei mene ihan pohjaa. Kyllä, tää tulee tyhjää vaan perässä. Sitä huomaa mitään. Heti varmaan ulisee, kun on hirveen likainen. No, se on. Riittää, kun se tunnin seisoo kuivaajaa vieressä, niin tuota viljan pihin, että täynnä koko vehe. Tämä on kyllä on ankaraa ratti. Tämä on paksumpi kuin autossa. Jännä tämä tuntuma siinä. Ja mulla on taas käsi ylhäällä, että mennään taaksepäin. Tosi, mä en tämän kerran kanssa yhtään mitään taaksepäin. Sen verran, että tuuri korva kuulolla. No teikkö siellä nelinkontin takana. Tuolta on se melkein. Peiliä voisi vetää vähän sivummalle. Mä nyt menin vähän plörinäks tää peruutus. Tässä jo pitkästi tänne päin menee heija. Sitten. Näyttäisi kohtuu suoralta linjalta. On miettinyt, että voisi tuohon tiehen tehdä jonkun vanaa, vaikka hiekkaa tai jotain tämmöstä. Niin näkee, että kun sitä pitkin peruuttelisi, niin se menisi aina suoraan, kun se on tää kohtuulliseen tarkasti mennä tuohon. Mikä kaatotäyttösuppilo nyt onkaan. Että jos se siitä ei mene, niin no joko se kippaa kaatuu, tulee Exodus. Tai viljat menee ohi. Tässä välissä nostaa lai tuota sen verran, että näkee milloin rengas tippuu suppiloon ja tulee. Virittelin tuonne. No, tuo mun naru siellä, mä näen milloin se liikahtaa. Niin. Se on aika hyvä. Käsinojat ylös. Urakkanuppi pyöräyttää
tuonne johonkin, ettei se mene taskuhun, kun... Tulee seuraavan kerran koppihin ja... Mikä se tappitinni pohjaa? Se on tuo yksi joutava suojapelti eensä. Tuo sopiva kulma, kun rupia tulee se jenkkityyliin sivuttaispurku. Natiikka on ollut kovassa istumapenkkikäytössä. Lisää hyötyä näistä mun paripyöräkiinnikkeistä. Paremmin kuin viime kerralla. Vähän on joskus tullut pussattua. Tuossa olisi kyllä hyvä, että olisi semmoinen oikea... rauta, mitä vasten voisi täysiä peruuttaa niin, että lentää takalasista pihalle. Sitten olisi hyvä. Mööpeli käymä taas on kahden käden ja nyt, kun kuulee tämän äänen aika, mennä korvalääkäriin. Sinne puhe. No. On vähän vääntynyt tuo takalaita. Siinä kävi vähän nolosti, kun me ostettiin tää ja singastihin ja singastihin hintaa passeliksi. Niin päädyttiin sitten siihen lopputulokseen, että meidän pitää saada yksi tämmönen hieno uusi vararengas siihen. Kauppahan mukana. Siihen se suostui ja pistettiin se tuonne kärryhyn sisällä, ajettiin kotia ja siinä sitten hirviössä kikseissä, kun on uusi M120 tutti, niin pitää testaahan ja kippi ylös, kun se oli tuolla keulaa ja tulee tum tuonne takalaitaan. Sen verran otti klommoa siitä, että ja. No, tuossa he näkyy aika hyvin siinä kyllä. No onhan siinä aivan tai 2 senttiä pihalle varmaan tuossa keskikohdalla. No, se on vähän näiden senttilaitakärryjen kanssa enemmän sääntö kuin poikkeus, että niihin saattaa pikkusen se pelti ottaa uhkaa. Ja vieläkin voi vähän se. Sitten toimistoon. Joo. Mä virittelin premium mukiteline. Se pysyy siinä kohtuudella ja takalla sekin voi avata ja sulukia. Ja vaikka se vähän tipsahtas siitä, niin ei käy kuinkaan. Täältä mä näen tuo täyttösilmä ja jos ei aurinko porottaa suoraan tuohon, niin että miten sinne vilja menee ja täyttöhommat ja hämmöset oli. Porvari, kun mä silloin laitoin toimihin tässä tuo
tuo lämmittimeen. Kyllä se kun tänne aamulla aikuisten tulee ja on vähän vilipponee. Vilipponen keli, niin. Kauan kun saa vähän lämpöä koppiin. Mutta joo. Vois tässä kyllä ruveta puhelinta selaamaan ja ihmettelemähän mä siitä eilisestä velsasta tonne ennen kuin varmaan pari kuutiota, niin tässä vielä saa ne puoli tuntia ainakin odota.